Hei, minä olen taidemaalari Svetlana Ruoho ja kiitoksia kun eksyit mun kotisivulle. Olen koulutukseltani taidemaalari. Vuonna 2000 valmistuin Repinin taideakademiasta Pietarissa ja erikoistuin muotokuvamaalaamiseen. Olen muuttanut Suomeen vuonna 2012 ja tällä hetkellä asun ja työskentelen Espoossa. Olen useiden ammattilaisten taiteilijajärjestöjen jäsen. Minun CV:ni löytyy kotisivun valikoimasta. Kotisivultani voit valita juuri sinulle mieluisen taulun. Gallerian kategoriasta löydät maalaamani aikuisten ja lasten muotokuvia, kauniita kukkatauluja, vapaasta aiheesta eläimiä ja asetelmia, suomalaisia maisemia sekä tyylikkäitä mustavalkoisia piirustuksia. Minulla on 18 vuotta taideopettajan kokemusta. Olen ohjannut erilaisia maalauskursseja ympäri Suomea. Lisäinfoa kurssista löytyy kotisivultani. Sinua varten hintaharukka on tosi joustava, kun otat suora yhteyttä minuun. Maalaamalla laitan tauluihin positiivista energiaa, joka mielestäni säteilee tauluistani. Haluan, että teos tuo sinulle ja kodillesi hyvä onnia. Ota rohkeasti yhteyttä minuun, jos sinulla tulee kysyttävää tai ehdotuksia.